No terve. Elämässä pikkusen haasteita pitää aina olla. Transporterista nimittäin vähän hävisi vaihteita. Transporterista. Ei löydy kun tuo 3 ja 4. Nyt emme kyllä pakkia edes testannut. Tämähän meni ihan veltoksi. Mä nyt epäilen, että tuskin siellä on tuossa vaihelaatikossa. Olisiko sieltä joku vaijeri tai muuta erona? Pitääpä kahtua. Jaa. Tää pitäis tästä niinku jotenkin kai tää pitäis tästä lähti tämäkin auki. Näissä sormilla lähde ainakaan ilman, että kynnet lähtee. Lähtöö se sitten. Näkyykö tästä mitään? Miten tää pitäis olla, kun tää niinku... Tää on niinku sivuttais suunnassa, tää on hirmu lerpukka. Nostetaan auto ylös, niin kahoittaa, jos näkyykö sieltä vähän paremmin. Mitäs täältä näkyy? Näkyykö täältä mitään? Tätähän mie niinku... Eli tää on niinku... Tässähän tää niinku... No se niinku piässä ees taas ja näin päin se on ihan hervoton. Ja se menee tuohon vaihelaatikolle. Se pitää avata konepelti, enpä löynyt äsken, jos on valoja tonne päin. On muuten aika kiva juttu, hirmu hyvin näkyy tuolta. Hirmu hyvin näkyy tänne, ei näe mitään. Mihinkä ne tulloo nuo tangot? On vähän tavaraa nimittäin ees. Oi vitsi, purku hommi voi johtua, ei tonne. Kyllä sieltä näkyy jotain, kyllä siellä on tommonen, mistä välistähän mennään. Semmonen valkoinen niinku kuula, tai semmonen pallonivelen pää siellä irti. Jostain välistä se näkyy. Pitää vähän purkoa, niin kautaa sitten. Juttuhan oli nimittäin semmonen, että tää oli silloin päivää ennen kuin sinne Lapin reissulle lähettiin, niin irtos ja en mä siinä joutanut sitten sitä ennen tutkimaan. Tää on täällä vähän niinku vuotellut nyt tämäkin projekti. Mutta eihän tossa nyt, jos ei ois sen suurempaa kuin joku vähän irronnut, tai ei tarvitse vaihelaatikkoa purkamaan irti, niin pian se on aika vähällä. Joo, kyllä siellä on kyllä siellä on nyt irti. Siellä on irti tavaraa. Joo, kyllä siellä on irti, eli täällä on tämmönen pallonivel. Näkyy irronnut. Se pitäisi niinku tuonne mennä, mutta ja sehän männöö sinne. Mutta se, jotta mitä varten se, kun se on kulunut varmaan niin väljäksi, niin eihän se kestä siellä. Niin se nyt on ollut turha sitä sen kummemmin sinne. Mutta ei siinä niinku... Tässä aika kivasti on tätä letkua este, jos ruppii tuonne jotain vaihtamaan, niin saa ehkä vähän ottaa näitä pois. Tämmönen. Joo, mä en tiedä, mä nyt en ehkä sitä miten tässä sen kummemmin ruppii. Pitää vähän tutkia, että mitä tuohon pitää vaihtoa. Millainen sarja siihen tullut, jos tuu vaihtaa, ennen kuin tätä ruppii tästä enemmän purkamaan, mutta varmaan se on väliäksi kulunut. No nyt mä sen taisin kuitenkin niin ratkaista. Eli tuohan tuli tuolta, kun ei niin. No katsotaan jos mie suon. Kun mä työnsin, niin tuoltahan tuli tommonen tötsä läpi. Holokin tötsä läpi. Me kaivaa sen sieltä. Tämmönen. Eli tämä on niinku ollut tuolla on tuo metallikannake, mihin tuo nyt painettiin tuo pallonivel. Niin tää painetaan sen metallikannakkeen läpi ja se pallonivel tulloo tähän. Ja tää on nyt murtuna tämmöiseksi. Eli tää varmaan niinku, näitä saa varmaan uusia.
Eli mennään ainakaan tuolta niinku sormella tunnustelemalla ei tunnu, että siinä olisi mitään sokkaa tai semmoista, millä tää on kiinni. Tää vissiin painetaan vaan sitä läpi ja sitten se pallo kun painetaan siihen, niin se varmaan pullistaa sitten nämä reunat, jota varmaan on vähän enemmän kuin tässä. Niin pullistuu siitä sitten silleen, että se ei pääse sieltä läpi tulemaan, eikä silleen karkoamaan. On se vähän niinku elähtänyt. Tarkenna nyt siihen. Tarkenna. No niin. On se vähän semmonen elähtäneen näköinen. No nyt sit vaan tutkimaan, että löytyykö näitä mistä, niin kun asennellaan uutta paikalle, niin saadaan transporteri ajoihin, päästään mehiläisiä hoitamaan. Mutta tämmösiä pikkuaskareita vielä tälle päivään. Eiku palaillaan. Morjes!